Siitä se on tullut. Tässä se on nyt. Joo, sieltä se kettu tulloo ja tuossa se on narru astunut ja tässä se on että nyt se on jalkanarussa ja tuolta se on mennyt omalle jäljelle, homma jäläkkä lähtenyt takaspäin vanhamman kalikka perässä. Jättäen perässä ja katsotaan miten pitkälle se oikein mennyt. Mä luulen, että se on kovin pitkällä tuo metikkö vähän sen näköistä tussut. Siitä se on mennyt. Ei kun perään vaan. Tuolta se on mökki tullut ja tuonne se mennyt. Tämä hiljaksen kahtelemaan. Onhan tuota onneksi vähän pehmyttä, että ei ole välttämätön ihan moneen kilometrin päässä. Onko se alla? Onko se mennyt? Se lähtenä on menemään. Vähän se tuosta alla toiset piilu. Tuossahan tuo on kaapinut aina ihan peruuttaa. Näettekö sitä jäläkkiä kummallekaan? Eikö sitä lähde jäläkkiä? Pappu jäläkitä. No se on siellä. Se on tuolla alla. Ilmeisemmin. Tällä puolella ei näy. Ei näy tällä. Onko se siellä närreen alla sitten? Eikö lähde sieltä sen närreen mikä on siinä? Siellä kai se pitää oikealla puolella. Tuolla vasemmalla on. Näkyy karva ja naru. Kettu on tuolla, ihan tuolla vasemmalla puitteella, näkyy häntää ja naru näkyy, niin se on tuonne mennyt tästä. Onko siinä kaatunut puuko sinä? On, kaatunut puu. Oho. Tuolla on se kettu. Ei se ole kiinni missään, se on vaan itse mennyt tuonne. Pitäisikö minun tulla sinne kaveriksi? Tuollahan tuo näkyy oleva. Siellä on kettu. Miten päin se on? Otetaan tästä kameraa. Seli on. Tuolla näkyy kuonon pää. Se on selin tuossa ihan kippurulla. Liikkuu tuossa. Pystyykö se ampumaan siihen? No näin alas, kun sopii asse, niin pystyy päähän ampumaan. Joo, että käy tähän. Ampumaan rakkoa tänne, että saa päästään lopettamaan. Mutta tuossahan tuo tirsan pää nyt kahtoo mennyt aika ilikkeen. No se kun otat, jos vain ase sopii siihen, niin paat tuota niin... Paat tuo piippuohto ja napsaat. Ei saa yhtään tuota linjaa katsottu. Joo, niin se rattu aikkeen. Näytti vähän se potkiutui. No nyt se sattui aina. Sattui se ekaahin, mutta vähän tuota vielä pyöri. Täältä se sattii. Kettu vejetty poikki. On tänne ihan hyvin jähekkiä. On poika kettu, ei oo iso. Ei oo. Ei tämä oo se iso kettu. Ei oo. Tässä on se toinen. Kaupaan kun se narttu. Se on toinen vie. Katsoppa tästä nyt. Uros kattona, pikku uros. Joo. Näin. On kyllä pieni, mutta on tässä vielä se isompi narttu hengissä. No, niin, tai isompi kettu on sekin. Hyvin on tarttunut tuonne ylöskin. On, tämä on hyvin. Minä napsahtan. Joo. Se on niin pehmyt käli nyt tämän ketulle, kun pannaan vielä vähän painoja. No niin. No niin, sitä näin vielä kevätpuolella tuli tämmösiä lumisatteita, että pääsi vielä jalkanaru pyyntiin. Ja aina vähän väliin satoa, niin tuli aina naruja lisää. Yksi kettu multa jo karkasi, että ei tarttunut. Oli vaan tuo jousi pystyssä lumeen pinnalla ja kettu laukalla poikkeen. Niin se ei tarttunut, mutta nyt muutama päivä siitä, niin se oli kyllä isojalkainen kettu. Että mä oon varmaan eri kettu. Niin tämmönen kettu sitten tuli ja tämä tarttui. Ja oli tämmösen kaatuneen puu alle, missä paljon lunta, niin sinne oli piiloon luikkinut. Niin sieltäpä se sitten sinne lopetettiin ja tempastiin poikkeen. Että tämmönen pieni uroskettu. Mutta tässä on nyt vielä se toinen hengissä, se isompi jalkainen, niin ei kun vaan narupyyntti jatkamaan ja naruja vaan aina kun uusi jäläkki, niin lisää laittaa, että pitäisi olla vielä pakkasjaksoa nyt, niin on vielä narukelit.
tästä on hyvä jatkaa.